Olemmeko livessä? Olemme livessä. Kerro sä, missä me ollaan, koska mä olin tänään vaan kyyvissä. Joo, eli tänään tultiin tänne, mikähän paikka tää on, Loviisan niin kuin länsipuolelle Rönnäs Resorttiin, Pernajaan. Ja täällä meillä on nämä Ruoto Predator Classicin kalastuskisat. Näin. Viikko pitäisi tässä treenailla. Nyt on lauantai. Ensi perjantaina starttaa skaba kello 9. Se on aika monta päivää aikaa setviä ja ratkoa paikallinen arvotus, mistä löytyy kalat. Joo. Tänä päivänä me lähdettiin aamulla 6 aikaa Varkaudesta ja siitä ajettiin 4 tuntia tänne päin. Ja oltiin noin vähän jälkeen 10 täällä ja siinä sitten rannassa vielä laiteltiin veneen merikuntoon, että meillä oli semmoisia juttuja, että me tuli vähän kun pakattiin tuonne veneeseen niin paljon tavaraa, niin tuli keulapainoa, aisapainoa niin paljon, niin me siirrettiin sitten tuo keulakoneen akut, mitkä kumminkin painaa 66 kiloa, niin me siirrettiin ne sitten tuonne aivan taakse sinne perätuhon alle, niin saatiin sieltä 66 kiloa pois tavallaan taka-akselin takapuolelle. Tosi momentti ei ole sama, eli se ehkä keventi sitä nyt sitten jonkun verran, mutta kumminkin ihan huomattavasti se keventi sitä yhdistelmää. Ja tietysti kattoon asti pakattu auto oli tuommoinen eesarilainen, että 2 äijän viikon kamat. Joo, kyllä se on, että joutuu niin paljon ottaa semmoista varmuuden vuoksi tavaraa. Niin, turhaa tavaraa joutuu ottaa niin hemmetisti mukaan, että jos jotain sattuu, että on varaa potkuria, on kaiken maailman roikkaa, porakoneetta, on niin kuin työkaluja ja kaikkea. Että eihän se niin kuin tavallaan se meidän vaatekerta ja kalastusvälineet on niin paljon, mutta se oheismateriaali on kyllä aika mahtava. On sitä kalastuskampettakin, 30 isoa rasia, jikejä ja vavaat ja haavit ja kaikki muut päälle, niin kyllä siitä kertyy paino. Jikinuppa ja ajattelin, että montako 100 kappaletta tuolla on. No on kyllä sitä tietysti kertyy niistä, mutta kumminkin, että siellä on myös sitä, tosi paljon sitä, niin kuin sitä tavaraa, mitä ei välttämättä edes tarvitse. Varmuuden vuoksi. Tietysti varmuuden vuoksi, mutta mitäpä en osannut ottaa varmuuden vuoksi, oli ne silmälasit. Hajotin heti kärjät, pihasta työnsin kärrin tuohon autokatokseen ja vähän siinä niin kuin tavallaan nojasi siihen akkulaatikkoon, kun mulla on sähkövinssi. Ja no niinhän siinä kävi, että silmälasit on sitten tämän näköisiä. No, mutta sitä sattuu. Toivotaan, että tuo oli niin kuin se ainut haveri, että mitä meille käy. Että aika paljon oli kiviä tuolla tuossa, kun käytiin pyörimässä. Me kuitenkin 11 oltiin tänään jo vesillä ja just äsken tultiin poikkeet naamasta, varmaan näkyy, että on pitkä päivä tullut vedettyä. Joo, ja sitten itse asiassa kun on pitkä viikko, niin, no joo, töitä, aivan töitä tehty, ja muuta. Niin töitä tehty ja sitten niin kuin tänä aamuna 6 matkaa ja päivän vesillä. Ja itse asiassa se keli oli muuten tänään aika kova. Niin oli aika jäätävä. Että tuossa niin kun katsottiin windy.tvstä niin tuulia, niin semmoista 14 metriä puhalti välillä. Ja muutama hörppykin tuli veneeseen siinä, että kun paikalla ollaan keulomoottorin varassa, niin se vaan just kun se sattuu se oskillointi siihen ja se menee siihen vastapalloon, niin se tulee yli, että semmoista on vaan valitettavaa tapahtuu, mutta ei sille mahaa mitään, sen kanssa on elettävä ja that's it. Ei vaatteet ja turvavarusteet sään mukaan. Että niin, näinhän se pitää olla. Haalarit päällä ja liivit päällä, me tänään oltiin vesillä, että sen verran oli raju meno. Että kyllä. Että niin pidetään kuitenkin itsestämme ja kavereista huolta siellä vesillä, että homma toimii. Ei sinne hölmöilleen kannata laittaa. Ei. Huomenna lähdetään aamulla oikeasti niin aikaisin vesille heti, kun on valossa. Se lupaa joskus aamupäivällä. 9 eteenpäin, että tulisi kuin Esterin Fjösasta. Joo, se katsotaan se homma vielä huomenna, että mikä se on, että lupaa kovaa tuulta ja todella kovaa vesisadetta.
niin katsotaan sitten, että miten pitkään me pystytään tuolla olemaan vesillä. Jos se keli menee ihan mahdottomaksi, niin sitten me otetaan tuunauspäivä, että sitten me ruvetaan rikajikeja ja katsotaan siimat ja fluorokarbonit, noin on niin kuin onkin, että se on sitten semmoinen päivä. Sille ei mahan mitään. Taktiikka ihmettelypäivä. Niin, taktiikka ihmettelypäivä. Katsotaan karttaa sitten, että niin. Ei se hukkaan mene tavallaan, vaikka joku voisi miettiä, että kun et pääse vesille, niin se menee hukkaan, mutta eihän se mene. Mm. Me voidaan tehdä ihan tosi paljon niin kuin myös täällä sisäpuolella hommaa. Eli kartasta sitten syvyyskäyrää ja katsotaan säätiedotuksia, mistä tuulet tulee ja niin poispäin. Ja katsotaan sieltä, että okei, huomenna tulee sieltä suunnasta ja katsotaan noi paikat ja niin poispäin. Ei se hukkaan mene. Ei todellakaan. Noi on hyviä noi web-appit, mitä on Navionicsilla ja mulla, että pääset kotisohvalta ihmettelemään. Minäkin olen pitkin viikkoa ihmetellyt näitä paikallisia vesiä ja siinä katsellut, että mikä olisi se mahdollinen. Tuulen suunnat näyttäisi nyt tällä hetkellä, että tulee pohjoista ja etelää ja sitten tulee myös länttä ja itä. Että meillä on vähän niin kuin semmoisessa pesukoneessa tällä hetkellä kalassa. Että. Joo, näin se on. Että. Ei mitään. Vene on ihan niin kuin ihan jees ajaa tuolla isokin aallokkoa tänään, että ei ole niin kuin siitä kiinni, että kun vaan äijät kestää, mutta kun mä uskon, että vene kestää. Että ainut se homma on niin kuin siinä, että kun olet plaanissa, niin kaikki menee hyvin, mutta sitten kun liputat plaanista poikkeen, niin kuin esimerkiksi myötätuuleen, niin se myötäaallokko voi olla silleen, että se täyttää perää kaukaloa. Mm. Se on semmoisia niin kuin juttuja, mitkä pitää ottaa huomioon merellä aina. Että on tämä vähän eri asia kuin järvellä olla. Sitten kun noita paikkoja, kun tuossa luoteltiin, niin kalatilanne on kyllä ihan täysin eri kuin mikä meidän hunajakaukalolla käy pyörimässä. No niin. Joo. Sanotaan, että viime vuonna oli täällä näin, niin ahven oli silloin niin, niin purulla, että se oli vain niin kuin, että kun vippaili ota kyytiin. Mutta silloin vesi oli 10 astetta ja nyt on 16,5. Niin tää on niin kuin, tänne ei ole vielä syksy tullut, eli nyt ollaan niin kuin täysin kesämoodissa. Niin mä veikkaan, että meidän kaikki viime vuoden niin kuin jutut menee täysin romukoppaan ja meidän pitää rakentaa täysin uudestaan tämä koko juttu. Strategia, uudet paikat. No näin se on. Ja sitten kun ollaan tässä pesukoneessa sään kanssa, niin voi tapahtua ihan mitä vaan. On ihan täysin vaikea viikko. Mutta pitää vaan keskittyä siihen omaan työhön, mitä me tehdään. Ja that's it. Ei siinä voi mitään muuta tehdä. Näin se on. Siellä on kumminkin 10 000 pääpalkintoja. Sanotaan, että rahapalkintoja on niin kuin 16 000 muistaakseni jaossa. Se on aika hyvä. Kyllä se eteen pitää vähän töitä tehdäkin. Joo, kyllä. Täällä olisi muuten kaikki kalassa, jos, niin, jos se 10 000 tippuisi joka kerta, kun meinaat kisoihin osallistua. Sehän voi olla, että vedetään MP-kisassa. Joo, tähän mistä sen tiedät? Ei sitä tiedä ikinä. Treenit voi mennä putkeen ja niin, viime vuosina on ollut sitä 10,5 metrin kisakorttia on ollut voittajilla. Että kyllähän siihen pitää niin kuin lähteä, että 5,5 metriä per päivä. Niin. Että sä oot se 11 metriä, niin silloinhan sä oot jo niinku ihan varmasti siellä top 5. Jos muut tekee paremmin, niin sitten tekee. Eihän se muuta. Otetaan lippis pois päästä ja onnitellaan. Eihän se, mutta silloinhan sä oot niinku ihan jäätävän suorituksen tehnyt. Kyllä. Ja jos tämmöinen päivä on, mikä tänään oli tuossa vesillä ja joku vetää kortin täyteen ja se on 5,5 kortti, niin kyllä minä oluen tarjoan illalla, että se on ihan saletti. Että. Joo, näin se on. Mutta ei mitään, niin hei, se arvonta. Joo, tehdään semmoinen pikku juttu, että huomenna kun lähdetään tuonne Tyrskyyn ja Viimaan, niin tehdään semmoinen arvonta, että tässä on Okuman lippis ja Lovrasen puffi ja tämä video, kun on kuvattu, niin minä sitten laitan sen sinne YouTuben puolelle. Niin YouTuben puolella kaikkien kommentoijien kesken arvotaan tämä puffi ja lippis. Tällä viikolla nämä ei lähde matkaan, koska nämä on täällä meillä mukana, mutta ensi viikolla kun on kotona, niin pistää sitten sille voittajalle ne matkaan. Kyllä. Tämä syy on siinä, että Facebookin puolella ei ole mitään semmoista hyvää arvonta-appia meillä, mutta tuolla YouTuben puolella on tuo
tupepadi, niin siinä on valmiina se arvonta, niin mä voin siinä helposti arpoa sen näin ja tsam tsam. Mutta tässä ei ollut vielä kaikki. Ei. Pitää kommentoida, kumpi saa huomenna ekan kalan, minä vai Marko? Se oli se juttu. Eli Niko vai Marko? Niin, Niko vai Marko saa huomenna ekan kalan, mutta tässäkin on vielä takaportti semmonen, että jos huomenna on semmoinen keli, että ei ihan oikeasti päästä vesille, niin juttu siirtyy maanantaille. Ja kun me tehdään näitä livejä, niin tietysti siellä sitten tuo voittaja kerrotaan, että miten kävi ja kumpi voitti, sinä vai minä. Ja vai jatkuuko arvonta koko viikon? Niin. No mistä näitä tietää? Ukot pyytää tyhjää. Ukot pyytää tyhjää, mutta ei mitään. Arvonta tosiaan, että minä tai Marko, Niko tai Marko ja siitä arvonta. Kumpi saa eka kala? Huomenna tai maanantaina. Tai yli huomenna. Tai keskiviikko. Ei se mitään. Hei, me ollaan vähän väsyneitä nyt. Ja todella väsyneitä. Meillä on sauna tuossa lämmin. Lähdetään saunomaan tuossa nyt ihan pikkusen ja sen jälkeen lähdetään ihan oikeasti pitkälle. Ja huomenna sitten on ihan oikeasti päivä uusi. Mutta ei mitään. Kaikkia meidän seuraajille niin tsemppiä ja rapsaa tulee pitkin viikkoa. Kyllä. Yritetään huomenna tehdä ja live kanssa. Ja meillä varmaan tuossa nyt, kun tänne tulee näitä kilpailijoita ja kaikkia muitakin toimitsijoita, niin meillä on varmaan täällä vieraita sitten aika paljon ensi viikolla. Eli yritetään haaliin vähän porukkaa. Joo. Tuli siis istua sohvilla. On vähän semmoisia mediapersoonia ja kaikkea, mutta ei vielä paljasta kaikkea, että näin, ei kun huomiseen. Huomiseen. Moro.